Syysrapsi on tänä vuonna kasvanut todella hyvin ja sellainen peruslähtökohta tälle hyvälle kasvulla on ensinnäkin ollut jo talvehtiminen. Talvi oli erittäin suotuisa, ei ollut liian kovia pakkasia ja lunta kuitenkin riittävästi suojana. Ja nyt kaikki nämä sateet, jotka on saatu tässä tämän kevään ja alkukesän aikana, ovat pelkästään hyödyntäneet syysrapsin kasvua. Ja myöskin tämä viileä sää ei ole ollut kasvulle millään lailla haitaksi. Näistä hyvistä kasvuolosuhteista johtuen syysrapsista on tullut hyvin korkea. Esimerkiksi tämä Pioneerin maksimuslaike suunnilleen normaalivuonna kasvaa pituutta alle metrin verran, niin kuin tässäkin näkyy, niin sitä on selvästi yli 1 metriä. Ja tämä on erittäin hyödyllistä, koska se merkitsee myöskin sitä, että on tullut näitä palkoja hyvin runsaasti ja on odotettavissa suuri sato. Viime vuonna Käytännön maamieslehden satokilpailussa voittaja sai Pioneer Maximuksesta 5200 kiloa hehtaarille. Tänä vuonna on kasvustot niin hyviä, että monilla tiloilla tullaan korjaamaan runsas 5000 kilon sato. Eli hyvältä näyttää. Syysrapsi kehittää kasvukauden aikana erittäin vahvan juuriston ja se on kovasti maassa kiinni. Että tässäkin on sen verran kuivaa, että täytyy ihan kankea käyttää hyväksi. Ja tästä puhdistetaan tätä multaa pois, niin nähdään paremmin tämän juuren kokonaisvahvuutta. Ja tämä on todella hyvin kehittynyt, että tässä on noin 2 senttiä tämä juurenniskan paksuus ja pituutta on. Ja maksimuksessa tyypillisesti tulee myöskin näitä haarajuuria, jotka vielä sitten parantaa tätä ravinteiden ja veden ottoa. Ja nyt sitten on hyvä myöskin muistaa, että tällä syysrapsilla on tosi hyvä esikasviarvo. Esimerkiksi syysvehnän kylvö puinnin jälkeen onnistuu erinomaisen hyvin pelkkänä suorakylvönä ja varmasti tulee niin runsaasti kiloja lisää seuraavana vuonna.